Markus on sieltä saapumassa, niin se on niin ikävä se ihan se maali. Kääntyminen sinne oikealle ja sitten siihen maalisuoralle. Ja se viimeinen putto on yksi itse asiassa vaikeimmista putkista koko tällä erittäin. Mulla oli semmonen PHS vuodelta 92 Jyväskylän Suuren Oostelissa ja yrittäessä hakea muistin vahvistamiseksi faktaa. Harjulla itse asiassa Markus Grönlund jo silloin ensimmäisen tehdaskisassa löytäisi liikkeelle ja ohjat sinne. Nyt kun hellyksestä päätellen, niin meillä on Porsche. 68 oli Porsche. Joko ohjaksi